kaksi on aika kuvauksellisia kavereita. No niin, täällä olemme Moottorin Jyrinä Triini Kämpelle valmiina lähtemään meidän kolme showta kattavaan kolmen keikan kiertueeseen. Se on tällaista täällä kulissien takana. Ja siellä ystävämme Näästi Donkkis juuri. Moottorijyrinä lempipuuhaa, roudaaminen. Ah, mikäs sen kivempaa? No niin, vielä mahtuisi vähän hissiä tavaraa enemmän. Joo, ei se toimi ne tonni. No niin. Tuolla on se basso. Siinä meidän ihana basistimme Marso. Keikkapaikka tyhjänä toistaiseksi. Suuret on taas odotukset. No niin, siinä meidän laulajamme Aleksi. Hellurei. Hei. Minä kerron teille pienen eläinsadun eli faabelin. Ui. Kaikki metsän eläimet elivät keskenänsä onnellisina ja iloisina, kunnes eräänä päivänä he kuulivat, että karhulla on tappomista. Ui. Se oli pelkkä huhu, joten majava lähetettiin selvittämään asiaa ja majava menesti. Anteeksi, herra karhu. Niin. Minä kuulin, että teillä on tappolista. Niin. Pitikö se paikkansa? Joo. Olenko minä sinä? Joo. Ja seuraavana päivänä metsän elävät löysivät raadon ruumiin. Sen pituinen se. Ei, sen pituinen se. Vaan sitten meni piisami kysymään asiaa. Ja piisami kysyi, että anteeksi, herra karhu. Niin. Meillä on kuultu huolet, että teillä on tappolista. Niin. Pitääkö se paikkansa? Pitää. Olenko minä sinä? Olet. No, taas löysivät seuraavan päivänä raadun ruumiin. No, seuraavan päivänä meni jänis sitten kysymään asiaa. Jänis. Anteeksi, herra karhu. Niin. Minä kuulin huolet, että teillä on tappolista. Niin. Pitääkö se paikkansa? Pitää. No, olenko minä sinä? Olet. No, voisitteko te ruoksata minut yli? Ei mitään ongelmaa. Ja käy. Huomenta, lapset. Eilen oltiin aikuisten keikalla Roksissa ja tänä aamuna reippaana roudaamassa. Tulkaas katsomaan, kuulkaa mitä... Mitä mies löysit? Tässä ollaan 10 vuotta roudattu tämän hissin kanssa tavaroita. Ja aina laitettu... Mennäpäs Jani nyt siitä seisoskelemasta. Aina laitettu vahvistin tuohon eteen, että hissinovi pysyy auki. Ja nyt viisas basisti keksikin sellaisen jutun, että hissin ovessa on tällainen systeemi, jolla se pysyy auki ilman vahvistinta. Wow. Uskomatonta, eikö totta? Tämä on sitä nykyaikaa. Tässä on hyvin tärkeää se, että tätä on pohdittu pitemmän aikaa. Tämä on just varsinkin nivelkohtaa siitä, mutta se, että... Että miksi se on olemassa? Että se kuitenkin rumpalia jälleen tarvittiin, koska Marko kysyi kuitenkin minulta neuvoja. Löytyisikö tähän, mutta kuitenkin komppiryhmä päätyi tähän ratkaisuun. Kyllä, basisti ja rumpali. Kyllä. No niin, tässä näette rumpali työssään. Rumpali roudaa, rumpali kantaa tavaraa, hän juuri kantoi vahvistimia hissiin. Tässä sen sijaan näette, kun kitaristi roudaa. Samulilla on sellainen taipumus, että hän kokee roudanneensa, jos hän seisoo ja katselee hissiä. Niin aina. Rams. Rams. If perhaps I take. Oh, what I mean, I don't, hello, I love you. Niin kuin näette, Moottorin Jyrinä osaa myös kieliä. Symbols, case, and my reppu.
it's me, reputation. No niin, täällä sitä ollaan Pukkilassa ja tässä on sali tyhjänä. Toistaiseksi. Lava täynnä. Ja lava täynnä ihmisiä. Täällä on meidän takahuone. Tuliko joku yllättävä teksti? Ja täällä on höpseliinit. Kantelevat taas kamoja. Markokin tykkää kantelusta. Se on semmonen kantelupukki. Kantelupukki. No niin, se oli semmoinen keikka se. Tullaan ihan kohtuinen kolmatakaan jakaa nimmareita ja haleja. Mitä siellä sitten tapahtuu? Passa ombre. No niin, taas ollaan lempipuuhossa me, eli kamojen kantelussa. Si. Emme saa koskaan tarpeeksemme tästä lystistä. Mitä painavampi tavara, sen kivempi. Elä kanna avaa. No niin, täällä sitä ollaan keikan jälkitunnelmissa. Taas lempipuuhassamme. Niin kuin näkyy. No niin, pikku lapsoset, tässä sitä mennään keikalle numero 3. Niss. Lystä på Radio Extrem. Ja visst. Och dessutom är det naturligt, det vill säga stevia är en växt som växer i... No niin, täältä tämä näyttää Gloria, meidän 3 päivän 3 keikan kiertojen viimeinen keikka paikka. Kuten huomaatte, lava on jo tulessa, joten tämä tietää hyvää. Niin. Ui! Kerrohan Jaakko, mikä on fiilis? Jännittääkö kauheasti? No, semmoinen kutkuttava tunnehan tässä on aika. Kyllä. Suuren... Jani soittaa rumpusooloa siellä. Suorastaan päätä huimaavaa taiturointia. Ja hyvät naiset ja herrat, tässä on Moottoriyhdinnän kakkosketjun parta. Sanokaa kaikki hei! Jepulis, mä vien teille pienelle taustahuonekierrokselle. Seuratkaa minua. Kiertue oli siinä. Kuten näette, taas roudataan ja taas pakataan. Sä et ole ymmärtänyt tätä hommaa. Tämän kiertueen nimi on Tyhmä aikuinen Tour 2001. Ja se jatkuu taas ensi viikolla. Korjaus 2011. Niin. Viiva 2012. Totta. Mutta siinäpä se Tyhmä aikuinen Tourin idea tuli juuri aika hyvin ilmi. Kas näin, pikku hevarit siellä kotona ja...
Täällä sitä taas roudataan lempipuuhassamme.